Don't miss out on new videos. Click the bell. And if you enjoyed this video, give it a thumbs up for more. How are your Finnish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Mies tekee valitusta tuotteista, jotka hän osti verkosta. Mitä hän aikoo vaihtaa? Kyllä, tämä on asiakaspalvelulinja. Anteeksi, ostokseni toimitettiin juuri, mutta tämä ei ole mitä minä tilasin. Olemme pahoillamme. Mikä tarkalleen ottaen on vialla? Tilasin takin 3 napilla, mutta siinä minkä sain on vain 2. Ymmärrän. Sen täytyy olla väärä malli. Olemme todella pahoillamme siitä. Vaihdamme sen heti paikalla, joten voitteko palauttaa sen meille rahtina? Kyllä. Myöskin tämä paita näyttää erilaiselta verrattuna siihen, minkä näin nettisivuillanne. Tämä ei ole sellainen kuin odotin, joten haluan palauttaa myös tämän. Mikä on eri lailla? Luulin, että se oli teepaita ilman kaulusta, mutta se osoittautuikin kaulukselliseksi pikepaidaksi. Selvä. Oletteko jo leikanneet lapun pois? Kyllä olen, mutta tämä ei todella ole sama paita, mikä näyttää olevan kuvassa. Voinko vielä palauttaa sen? Meillä on tätä paitaa sekä kauluksen kanssa että ilman kaulusta. Tietomme näyttävät, että olette valinneet paidan kauluksen kanssa. Todellako? Sitten olen varmaankin napsauttanut väärää tuotetta. Voimme vaihtaa tuotteen, kunhan lappu on kiinnitettynä. Niin olisi kuitenkin hankalaa tehdä, jos se on jo leikattu pois. Ymmärrän. Voitteko sitten vain vaihtaa takin? Totta kai. Jälleen olemme pahoillamme vaivasta. Mitä hän aikoo vaihtaa? Mies tekee valitusta tuotteista, jotka hän osti verkosta. Mitä hän aikoo vaihtaa? Kyllä, tämä on asiakaspalvelulinja. Anteeksi, ostokseni toimitettiin juuri, mutta tämä ei ole mitä minä tilasin. Olemme pahoillamme. Mikä tarkalleen ottaen on vialla? Tilasin takin 3 napilla, mutta siinä minkä sain on vain 2. Ymmärrän. Sen täytyy olla väärä malli. Olemme todella pahoillamme siitä. Vaihdamme sen heti paikalla, joten voitteko palauttaa sen meille rahtina? Kyllä. Myöskin tämä paita näyttää erilaiselta verrattuna siihen, minkä näin nettisivuillanne. Tämä ei ole sellainen kuin odotin, joten haluan palauttaa myös tämän. Mikä on eri lailla? Luulin, että se oli teepaita ilman kaulusta, mutta se osoittautuikin kaulukselliseksi pikepaidaksi. Selvä. Oletteko jo leikanneet lapun pois? Kyllä olen, mutta tämä ei todella ole sama paita, mikä näyttää olevan kuvassa. Voinko vielä palauttaa sen? Meillä on tätä paitaa sekä kauluksen kanssa että ilman kaulusta. Tietomme näyttävät, että olette valinneet paidan kauluksen kanssa. Todellako? Sitten olen varmaankin napsauttanut väärää tuotetta. Voimme vaihtaa tuotteen, kunhan lappu on kiinnitettynä. Niin olisi kuitenkin hankalaa tehdä, jos se on jo leikattu pois. Ymmärrän. Voitteko sitten vain vaihtaa takin? Totta kai. Jälleen olemme pahoillamme vaivasta. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.